isoäiti on kotona. Kuka tulee kylään? Voff, voff. Minä olen iso paha susi. Erinomaista kerkkoa! Voi sentään. Kerkko ei muista vuorosanoja. Isoäiti, nyt minä sulon sinut kaappiin. Voff, joudut kaappiin. Iso paha susi tekeytyy isoäidiksi. Minä olen pikku punahilkka. Tallustan isoäidin luo. Bravo, Pipsa! Isä, kuvaaminen on kielletty. Ups, olen pahoillani. Jatka vain. Tallustan isoäidin luo. Oho, et näytä yhtään isoäidiltä. Onpa sinulla isot silmät. Onpa sinulla isot hampaat. Kuka sinä oikein olet? Olet se iso paha susi. Apua, auttakaa. Mutta katsokaa, kuka tuli kreivin aikaan? Pedro, metsästäjä. Apua, voi apua. Kreivin aikaan, Pedro, metsästäjä. Pedro on rahtusen ujo. Pedro, haluatko, että minä tulen mukaan? Haluan minä. Olet tosi tuhma susi. Pelastin sinut, isoäiti. Hurraa! Kiitos. Bravo! Bravo! Fantastista! Pedro, olit hirmu hyvä. Jopa yhtä hyvä kuin minä.
Thank you.